Moikka, mä oon Jenna FOR:lta ja mä tulin vähän tutustua tänne CDLC-osastolle. Ketä te ootte ja mitä teette? Mä oon Antti Eskeli ja toinen CDLC-perustajista. Jes, ja Aaltosen Niko ja toinen osapuoli sit CDLC:n perustajista. Ja me touhutaan autotapahtumia ja myydään meidän mertsiä tälleen niin kuin lyhykäisyydessä. Kertokaa sitten vähän CDLC-tarinasta. Mistä tämä kaikki on lähtenyt? CDLC lähti aikoinaan siitä, että me tietynlainen autoharrastajaporukka kaipasi tietynlaista autoharrastamista Suomessa. Eli niin sanottu stansekulttuuri silloin aika isosti rantautui Amerikasta, Japanista ja Euroopasta myös Suomen suuntaan. Ja puhutaan vuodesta 2008. Ja silloin pieni porukka perusti internetfoorumin 2008 tosiaan. Ja sinne alkoi sitten ympäri Suomea tulla tämmöisiä niinku tämmöisiä harrastajia, jotka ehdottomasti halusi länäyttää auton mahdollisimman matalaksi, laittaa mahdollisimman aggressiiviset vannespeksit siihen ja nimenomaan stance fitment kulttuurin tämmöistä suuntaista rakentamista. Siitä kun kelataan eteenpäin, niin me ollaan nyt sitten aika paljon enemmän myös mitä pelkkä nettikeskustelufoorumi. Heittääks Niko siitä, että mihin me ollaan siitä kasvettu? Eli tosiaan niin kuin 2014 me on sit otettu Antinkaa silleen niin kuin vetovastuu kokonaisuudestaan tästä ja silloin brändi on saanut tämän CDLCK-nimen ja on kasvettu silleen, että tosiaan autotapahtumajärjestäjä, meillä on 3 omaa tapahtumaa, nyt on ensimmäinen kauden avaus parin viikon päästä 13.4. se on meidän Turun toimipisteellä. Semmonen kuin Streets Closed Pizza Boy -tapahtuma. Sen jälkeen kesäkuussa meillä on niin kuin enemmän tämmönen kokoontumishenkinen tapahtuma, eli Big Meet Jämijärvellä. Ja sitten oikeastaan päästään meidän päätapahtumaan, eli 10-11.8. niin Fitted Fest Lahdessa. Ja nyt viime vuonna oli ensimmäistä kertaa niin, että me tavallaan tuplattiinkin tapahtuma-alue, eli normaalisti ollaan oltu vaan Lahden satamassa, mutta se alkoi tuntua, että käy vähän pieneksi, niin vierestä löytyi upea Sipeliustalon konserttisali ja vuokrattiin se, eli siinä on tosi hieno pihamiljöö, missä on autoja ja sitten meillä on myös hiukan autoisia Sipeliustalon sisällä. Eli se on semmoinen ehkä meidän niinku isoin juttu. Ja tapahtumien lisäksi tosiaan niin kuin touhutaan meidän brändin mertsiä, että on teepaitoja, lippiksiä, tarroja, karaoke-bannereita. Eli koitettu sille laadukkaita tuotteita kerätä ja semmosia, mitkä kestää niin kuin autoharrastajien käytössä. Niin sitä me ollaan nykypäivänä. Mikä siinä auton mataluudessa sit viehättää? Toi on erittäin hyvä kysymys. Eli meihän tämä periaatteessa tämä CDLC-toiminta, mitä se oli alun perin, niin kuin juteltiin, että se oli tosi semmoinen stanselähtöinen yhteisö, eli auto mahdollisimman alas ja se niin sanottu fitmentti, eli vanteen ja auton lokasuojan suhde mahdollisimman niin kuin istumaan nätisti, eli hyvin lähelle. Ja tietty, sen voisi toteuttaa monella tapaa, että sulla voi olla ihan statikkiauto, eli coiloverit, eli niin sanottu kiinteä jousitus, tai sitten ilmajouset, tai vaikka hydrauliikat niin kuin meidän Impalassa. Mutta ehkä mataluudessa silloin viehätti isosti ja edelleen viehättää se, että se on niin kuin tehokas keino saada auto näyttämään hyvältä, ainakin meidän mielestä. Et ehkä se kumpuaa jostain niin kuin race car -moottoriurheilupuolelta, että rata-autothan aina ollut profiililta matalia, koska aerodynamiikka, ajettavuus, matala painopiste, nehän näyttää aina tosi hyviltä, kun ne on profiili on matala. Sieltähän jostain se kumpuaa siihen, että otat ihan henkilöauto ja ruuvaat alusta ihan niin, kuin, niin pienellä kuin saat ja teet sitten tarvittavat muutokset, niin se on niin kuin tietyllä tavalla aika pienellä sä saat autosta näyttävän, kun maavara pienenee ja yhtäkkiä sulla on lokasuojassa pelkkää vannetta näkyvissä, niin sehän korostaa sitä. Mutta sehän meitä varmaan siinä viehättää, että se on ollut tyylillisesti sellainen, mikä on kolahtanut jotenkin se
tietynlainen aggressiivisuus siinä, minkä näköiseksi se tekee auton, mutta myös samassa se, että siellä on paljon semmoista niin kuin pieniä juttuja, mitä sit voi tehdä ja korostaa sitä vielä, että mitkä on vaikka vanteiden kamperkulmat ja minkä kokoinen rengas, onko vähän venyy renkassa vai onko oikeasti jotain niin kuin katusliksi, jolla rehdimpi kumi, mutta se, että auto vaan matalaksi, niin se tekee auto. Ja monestihan sanotaan, että vanteet tekee auton, mutta meillä se on ehkä, että vanteet ja madallus tekee sen auton. Mutta haluatko äijä heittää siitä, että miten ollaan menty pelkästä järjettömästä mataloimisesta eteenpäin? Joo, että mä sanoisin, että tavallaan se tyyli on nykyisin niin kuin meidän jutussa se tärkein. Eli tunnetaan ja meillä on tosi iso osa niin kuin stanseauto edelleen tapahtumis ja varmasti tulee aina olemaan. Et siitä ei ole missään nimessä tarkoitus päästä niin kuin sinänsä. Se on ihan fine, jos meidät yhdistetään siihen, mutta halutaan tuoda myös sitä, että tyylillisesti, jos sä rakennatkin enemmän kilpuriin, tommosen niin kuin vaikka katukilpuriin, mitä me ollaan nyt tekemässä meidän omasta kakkoskoppasesta, niin siihen ehkä ei olekaan enää se niin kuin paras vaihtoehto, että on mahdollisimman alhaalla, vaan sit se niin kuin haetaan se fitmentti niin kuin toisella tavalla. Eli tyylei on moni. Tapahtumassa voi olla niin, että meillä on joku maasturi, mikä onkin korotettu. Ja se on tosi makea. Eli se on aina myös kiinni siitä niin kuin kohteesta. Ja tyyli kun on kohillaan. Meillä on nyt tämmönen hyvin pieni niin kuin tuomaristo siitä, että mikä on meidän mielestä hyvän tyylistä. Mutta me on toistaiseksi menty sillä. Ja laajennettu kyllä tosi paljon sitä kalustoa, mitä niin kuin tapahtumissa on. Sitten kun teidän toiminnasta kiinnostuu, niin mistä teet löytää? No, meidät löytää totta kai somekanavista eli Instagramista löytyy cdlc.co. Ja sitten meidän päätapahtuman Instagram on fittedfest. Ja sitten niin somekanavien lisäksi niin cdlc.co, niin meidän nettisivuilla siellä on kattavat infot kaikista meidän kolmesta tapahtumasta. Siellä on meidän nettikauppa, mikä on aina auki, kun ei ole meidän oma tapahtuma tai me ollaan jossain tälleen tien päällä. Eli ylipäätään kaikki infosit löytyy myös sieltä hyvin. Niin siinäpä ne. Kyllä.